Salaisitko sinä meiltä jotakin? Että salaisin teiltä jotain mahdotonta. Kysykää minulta. En kysy, vaikka olisit tietosanakirja. Teille en kyllä vastaisikaan. Tämä on me. No niin, ilmeisesti on. Anteeksi, Muumipeikko, luulin sinua porsaaksi. Minä en rahaa paistinpannua turhaan. Näin! Voi hyvä luoja, voi hyvä luoja. Saari on tuo täplä. Missä? Ettei vain ole kärpäsen kakka. Tiidada, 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 tiidada. Kun asia on niin, että...